Mitä se tälleen nytkyy? Mä olisin aika hyvin toiminut tää kaljokunnilla. Tää ei oo minusta jäänyt matkalla. Ei niin paljon. Turussahan se jää aina. Siellä on muuten maisemat kansanne. Ai niin, joo. Jos uskaltais kahta. Nyt ei kyllä uskalla sinne päin katella. Henkilöstä ei voi vaan yhtään. Joo. Käytetin monta kertaa. Joo, no me ollaan nyt ensimmäistä kertaa. Tai olen joskus ihan pikkulapsena käynyt, mutta... Oletteko te jostain Länsi-Suomesta? Eikö Helsingistä me ollaan, no, tai siellä me asutaan, joo, mutta... Joo. No niin, me ollaan Kuopiosta, niin no, siitä on helppo tulla tänne. Joo. Vaikka asuttiin pitkä aika Helsingissä. Joo. Oli ihan tuttu paikka, vaellettu monesti. No niin. Yhden kerran vaellettiin ja kuultiin karhun karjaisu tuolla. Oho! Se oli aika komea. Siinä askel rupesi pitemmin. Mä kyllä olin ja oltiin, että ei, kun se kuulosti vaan, että huu, kyllähän täällä on karvia. On varmasti ja paljon.